Minulla on tässä apuna tämmönen oivallinen kourujyrsin, joka on erinomainen apuväline veistäjälle. Tässä on niinku tämmösiä taltan teriä, jotka leikkaa kuin kaksi kourutalttaa vierekkäin. Onpa kyllä niin oivallinen apuväline, että voi mahoitu. Käy osiasti mielessä, että mikä helvetin takia sitä täällä pitää tämmöstä perkeleen pölökkyjen kanssa ryskää, kun eihän näitä kukkaa halua mihinkään. Mutta toisaalta niin tuossa kun on pihalla, niin pystyy vähän uteliaat poissa, kun se on se, ne luulee, että se on joku saatana samaa, niin että tuommoisia toteemeja tekee. Ja kyllä se vaan niin on, että jos mäkin istuisin päivät pitkät tuolla tietokoneella vaan ja ihmettelisin, että mitä maailmalla tapahtuu, että kattokaapa kun löysi hyvää jutu. Jokuhan ne nekin teen. Siellä on hyviä soittajia, ei ne saatana ihan itsestään tule hyviksi soittajiksi. Ja siellä on hyviä veistäjiä, ei ne tule itsestään hyviksi veistäjiksi. Se vaan, että
ihmisen pitää tehdä ja luoda, eikä ostaa kaikki valmiina. Eihän näillä ole tämmöisillä 1000 kilon pölökyllä mitään merkitystä nykysisustuksessa. Mutta auta armias, niin sitten kun siellä on jossakin kaupunginosassa tylsää, niin olispa mahtavaa katsella semmosia puuveistoksia, että voisi sanoa, että tuollakin tykkyläisellä on ollut kyllä niin huono isä ja äiti suhde, että se on joutunut niihin noita tekemään. Ei se voi olla ihan tervekkään, kun se noita tekee, mutta jotakin noissa on semmoista kiehtovaa, että mutta onhan se halventavaa, kun niitä tehdään moottorisahalla, eikä pienellä taltalla rykistellä täällä ja puukon kerellä nirhata. Ja toisella kerellä pyöritetään kännykkää, katsotaan androideja. No, jokainen valittee elämän uransa, mutta se on jokaisen oma asia. Mutta kun itse tekee just sitä, mitä maailmassa haluaa, niin kyllä se on semmoinen onnellisuus. Tai puhutaan, että suomalaiset on maailman onnellisimpältä kansaa, niin se johtuu varmaan siitä, että me ollaan niin saatana itsepäinen kansa, että me tehdään just sitä, mitä huvittaa, ja siksi me ollaan niin helvetin onnellisia, niin kuin näkyy tässä. Näin se on. Kyllä pääministerikin on varmaan helvetin onnellinen, kun se saa tehdä tai yrittää tehdä kaikki, mitä se haluaa. Mutta kansa ei halua, että se on onnellinen. Kun se onni on pois sitten muilta. Voi vittu. Ei siinä mitään. Pidetään Suomi pystyssä ja tästä vähän pölökky saa tästä pystyyn. Niin.